Posteljooni kappaleessa on kaksi sointua. D-duuri, joka muodostuu sävelistä D, fis sekä A. Sekä A-duuri, joka muodostuu sävelistä A, sis sekä E. Soinnut tulevat seuraavanlaisesti. Kaksi tahtia D-tä. Yh-ka-kohne. Yksi tahti A-ta. Yh-ka-kohne. Yksi tahti D-tä. Yh-ka-kohne. Ja tämä sointukierto toistuu koko kappaleen ajan. Eli näin. Yh-ka-kohne. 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 Mikäli on vaikeuksia muistaa, kuinka nämä soinut muodostetaan, niin voi käyttää apuna tällaista paperilappua, minne kirjoittaa niiden sävelten nimet. Se voi asettaa tänne koskettimen runkoa ja, tai koskettimen rungoa ja näiden koskettimien väliin. Eli D-duuri, siellä on D, fis ja A, ja tämmöinen kehikko näyttää sen, että mitkä sävelet siihen sointuun kuuluu, ja A on A, siis E, ja tämä sininen kehikko, tai paksumpi sininen kehikko näyttää sen, että mitkä sävelet kuuluvat A-duuriin.